Yhteistyössä Kalajoki. Nyt ollaan täällä Kalajoella hiekkasärkillä ja siellä kuohut vyöryykin tuohon rantaan upeasti. Ja ensiksi vähän täällä beachia pitkin ja sitten lopuksi mennään maakallaan. Kalajoen hiekkasärke, tämmöinen kompakti matkailukeskus, jossa on sekä majoituspalveluita että ravintolapalveluita valtavasti, myöskin ostospalveluita ja aktiviteetteja ympäri vuoden sekä sisällä että ulkona. Että oikeastaan semmoiset tunnetuimmat käyntikohteet tai suosituimmat käyntikohteet täällä on vesipuisto Jukupark, sitten tämmöinen seikkailupuisto Pakka, Kylpylä Sanifania löytyy ja myös uutuutena tälle vuodelle niin on avattu Superpark Kalajoki, jossa on aktiviteetteja sisällä ja ulkona. Meriluontokeskusta löytyy monenmoista ja kaiken kaikkiaan täällä löytyy oivalliset maastot kaikenlaiseen ulkoiluun ja harrastamiseen merellisissä maisemissa, myöskin jäkäällä metsissä ja sitten tuossa lähellä niin Rahjan saaristossa, jossa on 100 erilaista saarta. Täällähän on monenlaista majoitusta. Selvästi iso hotelli ja mitä kaikkea täältä löytyy? Joo, 3 hotellia löytyy, 2 leirintäaluetta, ihan valtava määrä loma-asuntoja ja mökkejä. Että 12 000 petipaikkaa on kaiken kaikkiaan, eli todella iso määrä. Mahtuu porukkaa. Mahtuu porukkaa. Hiekkarannallakin on aika paljon pituutta, että rantaakin mahtuu. Joo, siitähän me ollaan tunnettuja, eli pitkästä hiekkarannasta ja hiekkadyyneistä ja myöskin auringonlaskut täällä on aika mieluisia ja sitten myöskin merimaisemat kaiken kaikkiaan. Tämä on Kalajoen meriluontokeskus, Metsähallituksen ylläpitämä. Aika uusi näyttely, muutama vuosi vanha. 3 kerroksessa löytyy tarinaa Kalajoen historiasta, luonnosta, maan kohoamisesta, jääkaudesta. Erityisesti perinteisistä elinkeinoista, hylkeenpyynnistä, kalastuksesta, tämän tyyppisistä asioista. Sitten täällä löytyy aika hauska, varsinkin lapsellinen tämmöinen simulaattori, tämmöinen sukellusvenesimulaattori, jossa voi mennä perämeren pohjaa pitkin ja tutkia, että mitä sieltä löytyy. Minkälainen on Kalajoen surffipöhinä? No, purjelautapöhinä ja leijalautapöhinä on kovaa ja sitten suppipöhinä on tullut siihen mukaan. Et kyllä niin huomisellekin lupaa kovaa keliä, niin toi rantahan on täynnä harrastajia. No mitä jos mä tuun tänne sortsit jalassa, niin löytyykö täältä mulle vermeet, jos mä haluan lähteä tonne vesille? Joo, totta kai, että ihan mitä laji vaan haluat, että suppihan se meidän ykkönen on, CE-lähän tässä mennään. Että lämmin kesäpäivä, niin sortsit jalassa, niin muuta et tarvitse, että voit lähteä tonne vesille. Että sitten jos harrastat purjelautailua tai leijalautailua, niin löytyy siihenkin sitten vuokrakauppeja, kyllä. Milloin tuli ensimmäinen suppilauta Suomeen? No 2006 me ollaan tuotu ensimmäiset, tiettävästi ollaan ensimmäisiä. Huhuja on, että joku olisi tuonut ennen sitä, mutta ei ole vielä faktaa lyönyt kukaan tiski. Mutta me tuotiin 2006 ensimmäiset tähän Kalajoen rannalle ja ihmeteltiin silloin, että mitä nämä on ja alettiin suppailemaan niitä. Mitä te kaikki olette rakentaneet täällä? On härpäkettä ja tornia. No jos metsässäkin on. Kerran kun pääsee niin kehuskelemaan, niin mennäänpä sille, että meillä Kagerin mukaan pitäisi olla ihan Suomen ainakin monipuolisin tämä seikkailupuisto. Että me on täällä köysillä tämä seikkailu on tietysti tämä meidän syömähammas tähän, mutta sen ympärille on sitten rakennettu muutakin toimintaa, että meillä löytyy nämä bensitrampoliinit, sitten perheen pienemmillä on tuo puuhapuisto. Ja sitten tässä mun takana näkyy tämä Euroopan suurin seikkailutorni. Sieltä löytyy tuommoinen kiipeilyseinä tuossa etualalla. Sieltä löytyy useampia eri ratoja, vaikeusasteita. Ja tuolta ylhäältä lähtee sitten tuo Megazipline vaijeriliuku. Siinä on 2 vaijeria rinnakkain. Sinne voi 2 kaveria ottaa vähän mittaa, että kumpi on nopeampi. Ja pituutta löytyy semmoinen 330 metriä tuolle vaijeriliulle. Tuo torni on 33 metriä tuonne räystään reunan korkea. Sitten meren puolelta meillä siellä löytyy sitten tuo vapaapujotus 21 metristä hypätään tuohon patjalle, että ihanasti. Thank you.
ollaan täällä Keskus-Karjalalla Kalajoella. Teillä on huikeita suunnitelmia kehittää tätä pientä marinaa. Nykyään pientä marinaa. Joo, me ollaan lähdetty nyt liikkeelle tämän matkailukeskuksen seuraavaan kehitysaskeleen ja tämän vierasvenesatama kokonaisuuden kehittämisessä. Mitäs tähän on sitten suunniteltu tulevaksi? No, tässä on tarkoitus laajentaa tätä vierasvenesatama-aluetta merkittävästi noin 3-4-kertaiseksi tekemällä pitkät aallonmurtajat tuonne avomerta kohti ja suojansa satama-alue. Ja sitten peruspalvelujen lisäksi niin palveluvarustusta, ravintolaa ja tietysti erikoisuutena ehkä tämä meidän majakkaravintola ja tyrskymajat tuohon aallonmurtajalle. Tavoitteena on rakentaa tässä tämmöinen palvelultaan monipuolinen Perämeren merellinen olohuone. Ja Kalajokihan on tässä ikään kuin solmukohdalla, josta on sopivan mittaiset etapit tähän Perämeren kokonaisuuteen. Vierasvenesataman osalta on yleissuunnitelma tehty ja nyt seuraavaksi siirrytään sitten tuonne päätöksentekokäsittelyyn. Että sen jälkeen, kun Kalajoen kaupunki on käsitellyt ja toivottavasti aikanaan päätöksen tekee tämän toteuttamisesta, niin tällä aikataululla parhaimmillaan tämä voisi olla 2022 käytössä. Mitäs vähän tuulee, mutta ehkä se tuosta iltaan myönnä tyyntyy, niin lähdetäänkö käymään Maakallassa? Eli sinne pitäisi nyt lähteä sieltä Kalasatamasta. Joo, lähdetään sinne Konikarvoon tuossa päivän mittaan ja poiketaan Maakallassa. Se onkin mielenkiintoinen paikka. Kaisa-Leena, kerrotko vähän tästä satamasta, mistä nyt lähdetään Maakallaan? Joo, tämä on Konikarvon kalasatama. Tässä ollaan Kalajoen rahjassa ja Maakallaan menossa noin 15 kilometriä. Eli semmoinen vajaa 10 merimailia, mutta tässä on kalastustoimintaa, mutta täällä on selvästi... Joo, kyllä tämä enemmän on nyt tämmöistä veneilyä kuitenkin ehkä, mutta nuo troolitkin on, mutta isoillakin purjeveneillä pääsee tänne tulemaan, että syvyyttä on sen verran. Tämä on Rahjan saaristo, me ollaan nyt vähän niin kuin sen pohjoisosassa ja tässä on yli 100 saarta. Hyvin eri kokoisia, eri ikäisiä, osa kasvaa jo vanhaa kuusimetsää ja osa on sitten ihan kivikkoisia lintuluotoja. Ja... No Petteri, mikä sä olet ajella haskilla? Joo, en ole mennytkään. Ja... Eikö tämä vähän teidän maakunnan vene, kun on Kokkolasta? Nimenomaan. Tervetuloa Maakallaan. Vielä ei ole maata alla. Ei, mutta tämä on tämmöinen vanha hylkeenpyytäjien ja silakanpyytäjien kari. Muutama sata vuotta täällä on kalassa käyty ja hylkeenpyynnissä. No joo, ei täällä kauheasti tätä hiekkaa ole, että tässäpä ne melkein on ne hiekat, mitä täällä on. Täällä on tämmöistä kesäasutusta näin. No joo, eihän täällä koskaan ole asuttu muuta kuin kesällä, että silloin kun alun perin tänne tultiin, niin tultiin silakan pyyntiin heinäkuun lopulta tuonne syyskuun lopulle syyssilakkaa pyytää. Onko tää kirkkokin? Täällä on kirkko, koska siihen aikaan kun täällä on pyydetty silakkaa, niin ihmisten piti mennä oman seurakunnan kotikirkkoon sunnuntaisin kuulemaan Jumalan sanaa ja kuninkaan määräyksiä, niin oli helpompi rakentaa kirkko tänne puuttomalle luodolle, kun lähtiä kotiin. Jumalan siunausta piti olla ainakin kalasaalilla. Ja varsinkin niitä kuninkaan määräyksiä. Et pappi tuli tuolta Kokkolasta tänne sitten aina kesäksi ja sai palkkansa silakoina. Sai talvisilakat. Mä oon kyllä ikinä nähnyt vielä näin pienellä saarella kirkkoa. Ja täällä on myös pappila. Pappila. Varmaan Suomen pienin. Tänne mahtuu 300 henkeä. Jotta tänne saatiin tarpeeksi paikkoja, niin täällä ei istutakaan, vaan tässä ollaan tämmöisessä hartaassa polviasennossa. Niin, ei ole kyllä. Niin, penkin väli tuo... Petteri ei kyllä mahdu edes polvilleen tänne. Mut mä oonkin pakana. Apua, klonks. Juu, ei. Kiksi. Tässä on se karikokouksen pitopaikka. Eli... Toki jokaisella on... Hei, heinäkuussa... Jaakonpäivää lähinnä olevana sunnuntaina. Tänä vuonna se on 22. päivä heinäkuuta. Jaakonpäivä on 25. päivä. Niin tähän kokoonnutaan tämän kiven ympärille pitämään karikokousta, jossa käsitellään kaikki karin yhteiset asiat, tehdään niistä päätöksiä.
Joo, ei ole äijät tullut kyllä kovin pitkiä. Enimmäkseen ne on kato nukkunut veneissä yöllä, kun on ollut pyynnissä. Että nämä on vaan ollut myrskynpitoa varten nämä majat. Meille on täällä varattuna kalaa. Kalastaja on ehkä mennyt saunaan. Ravi on auki. Täältä löytyy siikaa. Saa ihan itse ottaa tuosta voipaperia ja käärästä, niin me voidaan syödä tietysti täälläkin. Ei, kun mennään tonne vaan. Mennään tuohon jokin kallio. Juuri savustettu. Tästä vähän nahkaa pois ja kylkeen kimppuu. Tää näyttää semmoiselta. Sä oot syönyt ennenkin savukkaa. Oot sä käynyt täällä aikaisemmin tää maakaan? Kyllä tää on niin mahtava paikka, että aina pari-kolme kertaa kesäkautena pitää pisteitä. Joo, tuosta oikein näytti tulla tuosta Hiekkasärkiltä tai sitten Himangan puolelta. Omalla veneellä vai? Omalla veneellä. Omalla veneellä, joo. No kyllä mä ymmärrän. Joo. Jotain muistoja ekasta käynnistä. Joo. Tää on mun eka ja Kaisa-Leena 50 vuotta. Joo, mulla eka käynti oli Vaarin kanssa. Silloin pikkupoikana niin oli mahtava reissu kyllä. Muistan vieläkin. Mut kyllähän tää tämmösenä, jos on sitten tuo Sannat tuolla ja Särkät ja sitten tänne näin, niin pääsee ihan erilaiseen maailmaan. Kalajoilla on tää niinku monipuolisuus tässä luonnossa. Ehkä se kaikkein paras juttu. Ja mahtava kokemus. Ja ensi kerralla sitten matka jatkuu kohti Raahea. Yhteistyössä Kalajoki.